No. Taas nimi, mitä vois laittaa videopeliin, niin olis Gorlocked Destroyer. Ei vittu se. Gorlocked Destroyer. Se on vähän rankka. Ei yks luokkalainen näyttää sit vähän. Luokkalainen näyttää Gorlockilta. Mä sain 65. Rip. Tuli koko koulun suurin. Löytäsinkö mä sen pitun tyypin täältä? Mä haluan nähdä paljon, että oli earnings. Koulu painavin paha pöydällä. Let's go! Mä menin escape roomiin! Neekeri. Vitu neekeri. Tuomata jää videon, tuli aika komee. Mä oikeesti, mä en oikeesti kuullu ysikasin tuosta kertaa, tää oli hyvä. Niin, se oli sain peräkkis ranipaika. Mä olin ihan chillisti tuo. Kone, kunhan nyt kuolet siihen double kickiin. I got 48-100 on slaughter hose. Oletko sellaisenkin vetänyt? Aika monta kertaa. Ai se, monta saattia mennä, niin kun katsotaan klipit. Onko sub 4? Sehän on sub 4K.